Mä luulen, että se on aika kaukana siitä ajatuksesta, mitä niin kuin moni ajattelee, että prototyyppi on. Että se on niin kuin semmoista nopeata ja kokeilevaa, niin kuin se usein onkin. Mutta mun mielestä se voi olla myös sitä, että tehdään jo tietyllä tavalla aika pitkälle asioita, mutta sekin saattaa olla kuitenkin vaan semmoinen välivaihe siinä, että päästään skaalaamaan se niin kuin isommalle ja niin kuin laajemmalle ryhmälle ihmisiä. Se lopputuote ei ehkä välttämättä näytä siltä, mitä alun perin ajattelin. Siinä mielessä prototyypit kyllä pääsääntöisesti päätyy romukoppaan. Tai ainakin joku asia niin, niistä kyllä. päätyy romukoppaan. Tervetuloa Taiste Talksiin, Aleksi. Mä olen Viljakaisen Tiina ja toimin täällä UX-suunnittelijana ja UX-tutkijana täällä Taisteella. Meillä on tänään siis aiheena prototyypit ja haluaisitko esitellä itsesi? Joo, kiitos. Tosi mukava olla täällä. Mun nimi on Aleksi Grym. Mä olen Suomen Pankissa meidän Fintech-yksikön päällikkö ja me tehdään Fintech-yksikössä enimmäkseen niin kuin tutkimustyötä ja osallistutaan EU-tason kehityshankkeisiin. Mä oon ollut 8 vuotta Suomen Pankissa ja sitä en ollut 15 vuotta niin kuin konsulttiuralla ja se alkoi oikeastaan sillä, että on ollut perusteinen omassa ohjelmistoyrityksessä hyvin Taisteen tyyppinen firma, siitä on yli 20 vuotta aikaa. Eli sieltä oikeastaan niin kuin lähtenyt liikkeelle sitten erilaisten softaprojektien kehitys ja sitten urapolku jatkunut sitten niin kuin konsultoinnin kautta nyt tänne niin kuin viranomaispuolelle. Konsultista viranomaiseksi. Kyllä. Tänään siis puhutaan prototyypeistä. Muistaaksä Aleksi, mikä on ollut eka prototyyppi, mitä sä oot testannut joskus? Okei, heti tuli paha kysymys. Siitä on kyllä aikaa, sanotaan 25 vuotta varmaan. Ja en ole välttämättä kutsunut sitä silloin prototyypiksi, mutta ehkä just mun uran alkuvaiheessa niin mä olin paljon tekemisissä pienten yritysten kanssa, startuppien kanssa ja sen tyyppisiä kehitysprojekteja, niin niissä aika usein tuote ei ole kovinkaan aikaisessa vaiheessa valmis. Et siinä tarvitaan aika pitkä aika, että syntyy mitään valmista, eikä välttämättä koskaan synny mitään valmista. Niin kyllähän niin kuin ensimmäiset projektit, missä ylipäätään on ollut niin kuin jälkeenpäin katsottuna käytännössä, on ollut pelkkiä prototyyppejä. Joo. Miten sä määrittelisit sitten oikeastaan sen sanan prototyypin, tai mitä se niin kuin sulle merkitsee? Niin. Joo, mä olisin heittänyt melkein kysymyksen takaisin, että miten ammattilainen se määrittelisi, mutta yksi tapa mun mielestä on ajatella niin, että se on jotain niin kuin suunnittelun ja toteutuksen välimaastossa. Että mä ajattelen sen niin, että suunnittelu on sitä, että ollaan vielä ihan niin kuin ikään kuin kirjoituspöytäharjoituksessa ja piirretään ja näin, että ei lähdetä vielä kehittämään mitään, ei koodata vielä mitään eikä tehdä mitään teknistä. Mutta sitten ei myöskään sitten taas se toteutusvaihe, niin siinä vaiheessa pitäisi olla jo aika tarkat speksit, että mitä lähdetään tekemään, että pitäisi olla niin kuin selvillä, että millainen se tuote sitten on. Niin se asettuu johonkin siihen välimaastoon. Ja suomeksi voisi sanoa, että se on joku raakile, tuotteen raakile. Mutta mulle ehkä erityisesti niin prototyyppin merkitys on se, että mä haluan niinku keskittyä johonkin yksityiskohtaan siinä tuotteessa. Mä en halua välttämättä niinku sitä koko tuotetta vielä saadakaan valmiiksi, vaan silloin joku semmoinen kohta, joka vaatii vielä vähän miettimistä ja vähän selvittämistä. Ehkä miten joku käyttäjä käyttäytyy tai miten joku toiminto toimii tai se voi olla jotain suorituskykyyn liittyvää tai ihan mitä vaan. Ja se pitää selvittää, että se on oppimiskokemus. Joo. Mä ehkä taas sitten just itse suunnittelijana ajattelen sitä, että se voi olla aika monenkinlainen asia se prototyyppi ja just siksi mä kysyinkin sitä, että miten sä ajattelet sen, koska mä oon huomannut asiakkaiden kanssa, että se tarkoittaa vähän eri asiaa selkeästi eri ihmisille. Että jotkut ajattelee, että se on tosiaan vaikka, että se voi olla ihan pelkkä paperiprototyyppi, no tämä on ehkä enemmän semmoinen niin kuin suunnittelijan just lähestyminen, että ollaan vielä siellä suunnittelupöydällä kiinteästi ja tehdään vaan semmoisia testailuja. Mutta sitten joillekinhan se voi olla jo se semmoinen, että he ajattelevat, että se on se ensimmäinen versio ikään kuin siitä valmista tuotteesta.
Että siinä on kyllä tosi paljon niin kuin tulkinnanvaraa ja se onkin mun mielestä niin kuin tosi tärkeää, että se aina siinä projektin alkuun käydään tosi hyvin läpi, että mitä se kellekin tarkoittaa, mikä sen prototyypin just tavoite on. Mutta mä kyllä pidän tuosta sun lähestymisestä, että se on tavallaan mieluiten ehkä joku tietty osio, mitä niin kuin halutaan testata. Ja mä itse kanssa ajattelen, että se prototyyppi palvelee kyllä parhaiten silloin, kun siinä on just joku selkeä niin kuin visio, että mitä halutaan niin kuin tietää sen prototyypin avulla. Joo, kyllä. Sitten oikeastaan niin toinen lähestymistapa voisi olla se, mikä korostuu myös just startupeissa ja pienissä yrityksissä, tai myöskin niin kuin isommissa projekteissa, on se, että sen prototyypin päämäärä on just se, että siinä ei niin kuin vielä mennä siihen valmiiseen tuotteeseen, vaan siinä on ikään kuin sen tuotteen niin kuin elinkaaren joku välivaihe menossa. Jos ajattelee vaikka startupia, niin kyse voi olla vaikka, niin kuin, pyritään tekemään vain sen verran valmis prototyyppi, että varmistetaan vaikka seuraava rahoituskierros. Jep. Tai joku tämän tyyppinen välivaihe. Isommassa yrityksessä voi tarkoittaa sitä myöskin, että tavallaan tehdään business case ja tavallaan varmistetaan ikään kuin sen projektin jatkuminen. Niin se voi ajatella myöskin tällä niin kuin projektin hallinnan näkökulmasta, että se on sellainen tietynlainen välietappi. Kyllä. Joo, ja tässäkin just ehkä se, että sehän voi olla niin kuin tosi pitkäkestoinenkin se prototyyppiprojekti. Että mulla on siis itsellä tässä just semmoinen niin kuin 2 vuoden projekti taustalla, missä on niin kuin tehty tosi pitkään, tosi tavallaan pienelle kohderyhmälle semmoista testausta, että voisiko tämä homma toimia. On kyse tietysti ammattilaisista, jolloin voidaan tavallaan tehdä niin kuin hyvin pienelle niin kuin ryhmälle pitkäaikaisesti tiettyä testausta, mutta mä luulen, että se on aika kaukana siitä ajatuksesta, mitä niin kuin moni ajattelee, että prototyyppi on. Että se on niin kuin semmoista nopeata ja kokeilevaa, niin kuin se usein onkin. Mutta mun mielestä se voi olla myös sitä, että tehdään jo tietyllä tavalla aika pitkälle asioita, mutta sekin saattaa olla kuitenkin vaan semmoinen välivaihe siinä, että päästään skaalaamaan se niin kuin isommalle ja niin kuin laajemmalle ryhmälle ihmisiä. Joo, kyllä. Joo, ja siis joskushan prototyypit ei johda mihinkään, tai oikeastaan niin kuin ideaalitapauksessa, jos havaitaan, että joku juttu ei toimi, niin ei sitä välttämättä kannatakaan jatkaa. Ja se on se mun mielestä prototyypissä myöskin, täytyy alussa jo ymmärtää se, että se lopputulos voi olla se, että tämä homma ei vaan toimi. Ja sitten täytyy niin kuin joko kelata vähän taaksepäin tai sitten niin kuin pistää koko homma pakettiin. Joo, ja se on just näin, että se pitää olla niin kuin valmis heittämään kaikki roskikseen. Ja musta tuntuu, että se on niin kuin, erityisesti siinä vaiheessa, jos ollaan tehty koodin kanssa, niin se saattaa olla niin kuin isompi kynnys ihmisille ikään kuin luopua siitä ja todeta, että tämä on nyt oikeasti vaan sitten semmoinen, että tämä ei nyt vaan toimi. Että sitten se on ehkä niin kuin helpompaa, jos se onkin vaan just sellainen vaikkapa klikkailtava prototyyppi, joka on tehty suunnittelutyökalulla, että siitä vaiheessa niin kuin tavallaan on ikään kuin, siihen ei ole kukaan kerinyt kiintyä vielä niin paljon, toivottavasti ainakaan. Mutta se on just näin, että vaikka siinä tehtäisiin jo koodattu hyvinkin pitkälle viety prototyyppi, niin se on aina mahdollista, että se todetaan siinä vaiheessa, kun se on valmis, että tämä ei toimi, tämä ei tule olemaan käyttäjille millään tavalla hyödyllinen asia. Joo. Tuleeko sulle jotain semmoista esimerkkiä mieleen, jotain konkreettista, että mikä olisi semmoinen, mikä on mennyt niin kuin roskikseen, tai mikä siinä oli sit syynä, että miksei se toiminut? No, jos mä mietin tosiaan niin kuin 25 vuotta taaksepäin, niin varmaan suurin osa projekteista on mennyt enemmän tai vähemmän romukoppaan. Että prototyyppi mun mielestä liittyy myöskin nimenomaan semmoisen tosi uuden jutun kehittämiseen. Se on nimenomaan niin kuin uutta kehitystyötä. On joku tuoteidea tai joku idea, jota lähdetään testaamaan. Jos on kyse vaan siitä, että vaikka uudistetaan joku vanha järjestelmä, Joo. tai speksit on tosi selkeät, niin silloinhan niin kuin prototyyppi ei tarvitse. Ja just se, kun se liittyy tähän uuteen tekemiseen ja tämmöiseen innovointiin, niin siihen melkein aina liittyy se, että kyllä iso osa ideoista, ellei suurin osa ideoista, niin kuin päätyy romukoppaan. Ja startupille se on tosi vaikeaa, koska yksittäinen startup usein keskittyy vain yhteen tuotteeseen ja tavallaan on niin kiinni siinä omassa jutussa, että ei ole välttämättä valmis heittämään sitä romukoppaa. Että isossa yrityksessä on ehkä helpompi, sulla voi olla kokonainen portfolio erilaisia projekteja ja sitten osasta tulee jotain, osasta ei. Mutta joo, mä sanoisin, että melkein kaikkiin projekteihin liittyy se, että se lopputuote ei ehkä välttämättä näytä siltä, mitä alun perin ajattelin. Siinä mielessä prototyypit kyllä
pääsääntöisesti päätyy romukoppaan. Tai ainakin joku asia Niin, niistä kyllä. päätyy Joo. romukoppaan. Se on kyllä totta ja se on mun mielestä just se, niin kuin se hienouskin niissä, että niissä voi kuitenkin aika rohkeastikin kokeilla asioita ja tavallaan tehdä jo semmoisia, mistä ehkä vähän on, niin kuin ajatteleekin, että tämä on kyllä nyt aika riskiä, että tuleeko tämä niin kuin lyömään läpi, mutta niissä voi tehdä myös niitä ratkaisuja. Joo, ja toi ajatus on mun mielestä tosi hyvä. Mä oon tuohon viime vuosina erityisesti tarttunut ja just perustuen siihen kokemukseen, että näistä tulee aina tavallaan niin kuin oppimiskokemuksia, asiat ei enää mene niin kuin Strömsössä. Niin nyt viime aikoina meillä on yksi projekti Suomen Pankissa, missä me lähdettiin kehittämään semmoista tietynlaista maksusovellusta. Ja siis ihan vaan kokeilumielessä. Me ei olla oikeasti lanseeraamassa mitään tuotetta, mutta lähdettiin niin tavallaan, meiltä kiinnosti muutamat ominaisuudet siinä. Ja paras tapa mun mielestä selvittää ne sen sijaan, että me tehdään niin kuin tutkimustyötä ja kirjoituspöytäharjoitusta, niin lähdetään tekemään ihan koodaamaan mobiilisovellusta. Joo. Ja kyllä me tiedettiin jo etukäteen, että se, mitä me halutaan selvittää, se mitä me lähdetään nyt kokeilemaan, niin kuin todennäköisesti ei tule toimimaan. Mutta me haluttiin se niin kuin varmistaa. Joo, koska sitten tavallaan se olisi jäänyt jossittelun asteelle, että entä jos ei sitä olisi koskaan tehty ja kokeiltu. No miten sitten toi just, kun sä sivusitkin jo sitä, ja me puhuttiin jo ennen tätä nauhoituksiakin vähän siitä, että prototyypithän on useasti myös just varsinkin semmoisissa isoissa organisaatioissa vähän sellaisia, että sun täytyy niinku todistaa jollekin muulle porukalle myös tiettyjä asioita, että ne toimii tai että tämä voisi olla hyvä juttu, niin onko sulla jotain semmoisia käytännön vinkkejä siitä, että miten siellä omassa organisaatiossa pystyy lähteä edistämään tuommoista prototyyppiajattelua ja semmoista ketterää kokeilevaa lähestymistä, mikä ei välttämättä ole suurissa organisaatioissa semmoinen kaikista niin kuin sisään rakennetuin asenne? Joo, mun kokemuksen mukaan, mä en tiedä onko kaikissa organisaatioissa näin, niin on suhteellisen helppo käynnistää joku semmoinen projekti, missä vaan piirrellään ja suunnitellaan. Se vaatii lähinnä niin kuin henkilöresursseja. Tai sitten, jos sulla on ihan valmiit speksit, niin lähteä koodaamaan, tekemään jotain uutta kehitystyötä. Ja silloin usein on suhteellisen helppo rakentaa se business case, että on tarkat speksit, sanoo, että nyt tämmöinen softa pitää tehdä, ja sitten se vaan niin kuin lähdetään tekemään, ja silloin tavallaan se kehittäjäporukka, tai missä sitten ikinä kehitetään kauheasti oman talon sisällä tai ulkopuolella, niin vaan, ikään kuin vaan pyytää speksit, ja nyt lähdetään vaan tekemään. Mutta se, mikä on niin tosi vaikeaa, on just semmoinen, että me haluttaisiin lähteä kokeilemaan, me ei ihan tiedetä niin kuin tarkkaan, mitä ollaan tekemässä. Se on osittain vähän koodaamista, osittain vähän niin kuin piirrellään, osittain me halutaan vähän jotain käyttäjätestausta. Niin se on niin hähmyinen se kokonaisuus, että semmoisen niin kuin myyminen on aika vaikeaa. Ja just toi, mitä sä sanoit, että se, että siihen liittyy jo ihan valmista koodia, niin se kynnys on aika korkea, koska oletetaan, että jos lähdetään koodaamaan jotain, niin sitten siinä niin kuin syntyy jotain valmista. Niin ehkä se vaatii vaan sen, että selittää siellä niin kuin talon sisällä, että on niin kuin muitakin vaihtoehtoja kuin ne ääripäät, että aina ei lähdetä kehittämään valmista, aina ei lähdetä pelkästään niin kuin suunnittelemaan, ideoimaan, vaan joskus on todella hyödyllistä jo niin kuin kädet savessa niin kuin lähteä koodaamaan, kokeilemaan juttuja, josta rakennetaan sitten se varsinainen projektisuunnitelma tai se varsinainen business case, mikä sitten varsinaisesti viedään niin kuin päätöksentekoon niin kuin eteenpäin. Että kyllä se niin kuin ton ajatuksen selittäminen mun mielestä niin kuin on tärkeää, jos haluaa, että se pääsee eteenpäin. Joo, se on ja mä uskon, että saattaa olla myös monin paikoin niin kuin vaikeaa, mutta sitten tietysti kun on itse ollut myös niissä onnistuneissa prototyyppihommissa mukana, niin se on jotenkin ollut kyllä myös aina ilahduttavaa, että kun sä pystyt tuottamaan sille organisaatiolle niitä semmoisia niin kuin oikeita tuloksia, missä ne käyttäjät toteaa, että hei, tämä on todella hyvä juttu, tämä on just se, mitä me ollaan niin kuin tarvittu ja että niin kuin ihmeessä tehkää tämä on niin kuin teidän yritykselle todella hyvä juttu, koska mähän voi suunnittelijana olla myymässä siellä niin kuin myyntihousut jalassa ja sanoa, että tämä on tosi hyvä juttu, mutta sitten kun se tulee sieltä oikeilta käyttäjiltä se palaute, että tämä on todella se, mitä tarvitsen, niin onhan se ihan eri asia, kun sä voit sen todistaa sillä prototyypillä. Joo. Tähän prototyyppiin liittyy semmoinen käsite kuin proof of concept, joka on niin kuin aika hauska sana sikäli, että se on kärsinyt aika paljon inflaatiota.
Että jos ajattelee, mitä se sana varsinaisesti tarkoittaa, on se, että sulla on nimenomaan joku proof, jotain niin kuin evidenssiä siitä, että homma toimii. Kyllä. Ja ehkä alun perin se ajatus on ollut se, että lähdetään kokeilemaan tai tekee prototyyppi ja ehkä siitä tulee proof of concept. Niin kuin, että ehkä se onnistuu ja jos se onnistuu, niin sitten se on proof of concept, sitten me voidaan siirtyä eteenpäin. Mutta nykyään törmää tosi paljon siihen, että lähdetään jo alusta saakka tekemään proof of concept. Kyllä. Vaikka ei me niin oikeasti tiedetä, että toimiiko se. Ja se on mun mielestä vähän huono lähestymistapa, koska sitten ollaan jotenkin jo niin sitouduttu siihen, että tämä on nyt varmasti toimiva juttu, että mitä jos ei se toimikaan. Aivan. Ja sitten ei olekaan sitä varasuunnitelmaa, sitten ei olekaan niin kuin, ei ole mietitty sitä, että mitä sitten tehdään, jos se ei toimi. Ja sen takia mun mielestä ehkä just palataksemme tähän, miten myydään talon sisällä tai talon ulkopuolella, niin ei kannata myydä mitään niin kuin liian, ei kannata luvata liikaa. Niin, aivan. Ei sanota proof of concept, vaan mieluummin silleen, että lähdetään kokeilemaan ja sitten ehkä siitä tulee jotain. Ja ehkä vielä niin, että se lopputulos niin, jättää niin kuin vähän niin kuin yllätykseksi, mikä se lopputulos on. Että sanoo aluksi, että okei, me ei vielä tiedetä, että lähdetään kokeilemaan jotain ja sitten lopuksi sanoo, että hei, me selvitettiin asia. Me saatiin selville jotain, mitä me ei aikaisemmin tiedetty. Niin se yleensä niin kuin kuulostaa tosi hyvältä. Sitten se on tuottanut jotain tulosta, me ollaan opittu jotain ja nyt meillä on niin kuin paljon parempi varmuus sitten lähteä tekemään eteenpäin. Joo. No silloin kun me juteltiin tästä etukäteen ennen nauhoituksia, niin sä heititkin, että se onkin enemmän niin kuin test of concept kuin proof of concept. Että se oli musta hyvin sanottu, että sitähän se on. Siinä niin kuin lähdetään katsomaan, että mikä tästä voisi tulla. Ja mun täytyy sanoa, että mä itse mun työssä tykkään erityisesti just siitä, kun pääsee niin kuin näkemään niitä semmoisia yllätyksiä, mitä tämmöisissä tulee, että suunnittelijana voi aina tietysti niin kuin seurata parhaita mahdollisia konventioita ja tehdä asioita tavallaan oikein ja saavutettavasti ja kaikin tavoin, mutta sitten kun ne oikeat käyttäjät siellä ryhtyy tekemään ja sanoo niitä mielipiteitä, niin se on niin kuin, sieltä tulee joka kerta jotain yllättävää, että vaikka sulla olisi niin kuin aika hyvä hunchi, että no tälleen tämä luultavasti menee, mutta sieltä tulee joka kerta ainakin jotakin, mikä niinku yllättää täysin ja ihan silleen, että no aivan, niinpä niin, että tästä tulee niinku paljon parempia ideoita suurin piirtein näiltä käyttäjiltä kuin multa itseltä ikinä. Kyllä, joo. Joo, siis se yllättää joka kerta, että monesti on niinku aivan varma jostain ideasta, että joku juttu menee, ilman muuta se menee tietyllä tapaa. Ihmiset on tosi niin kuin jumittuu niihin omiin näkemyksiinsä ja sitten kun asia laitetaan oikeasti niin kuin käyttäjille testattavaksi, jotka ei tiedä etukäteen välttämättä mitään niin sieltä aina niin kuin yllättää, että ahaa, okei, että noinkin voi tehdä, että okei, noinkin voi käyttää, että noinkin voi reagoida ja siihen asiaan törmää kyllä niin kuin kerta toisensa jälkeen. Kyllä, ja sitten täytyy vielä tuonne devaajapuolelle antaa sellaista, että se on myös mahtavaa, jos saa devaajat mukaan katsomaan sitä, niin kuin, että miten se heidän koodaamansa prototyyppi siellä käyttäjien käsissä menee, koska useastihan heillä voi olla vielä niin kuin ajatuksia siitä, että koska he tiedostaa, että se on keskeneräinen ja kaikki ei toimi vielä niin kuin he haluaisi ja muuta, niin ne käyttäjäthän on ihan silleen, että no tämä on ihan hyvä. Ei tässä mitään. Että se myös, että me tietysti ammattilaisina asetetaan useasti niin paljon sitä semmoista niin kuin ajatusta siihen, että mitä kaikkea siinä pitäisi olla. Ja sitten loppujen lopuksi se aika simppelikin juttu saattaa olla jo se, mihin se käyttäjä on niin kuin perin tyytyväinen. Joo, kyllä. No, miten sitten, jos miettii sitä, että kenellä tuollaisia prototyyppejä kannattaa testauttaa, niin onko sulla jotain ajatusta siitä, että minkälainen se jengi kannattaa olla? No ensimmäinen ajatus on se, että kannattaa olla mahdollisimman moninainen, tosi niin kuin paljon diversiteettiä siinä porukassa, että erilaisia taustoja, erilaisia ihmisiä testauttaa semmoisilla käyttäjillä, joita ei välttämättä olisi tullut just ajatelleeksi. Tosi hyvä käyttää devaajia siihen testaamiseen, mutta sitten myöskin niin oikeastaan ihan ketä tahansa ja oikeastaan mitä laajempi ja kirjavampi porukka, niin sieltä tulee just niitä yllättäviä tuloksia ja mun mielestä onnistuneimmat projektit on ollut semmoisia, missä on ollut tosi paljon diversiteettiä sekä siinä niin kuin itse kehittäjäporukassa, mutta myöskin sitten niin testaajaporukassa, että sieltä tulee niitä isoja oppimiskokemuksia, just tämmöisiä niin kuin wow-elämyksiä, että okei, että noinkin se voi mennä ja ihmiset ajattelee niin eri tavoin, niin eri niin kuin lähtökohdista ja hahmottaa asiat eri tavoin, että se on ihan mieletön rikkaus, jos saadaan näitä erilaisia näkemyksiä. Itselle tulee siis vielä tuosta mieleen, että mitkä on semmoisia hyviä, kun on just sitä diversiteettiä. On esimerkiksi se, että
että vaikka meilläkin työkieli on englanti ja niin kuin asiakkaalla saattaa olla työkieli englanti, mutta kukaan vaikka ei ole natiivipuhuja. Ja sitten se niin kuin päästään testaamaan vaikka niin kuin brittiläisellä testiryhmällä, niin kyllähän se on ihan niin kuin myös, he kuitenkin käyttää sitä kieltä eri tavalla ja saattaa tarttua semmoisiin niin kuin asioihin, mitkä meille on vähän semmoisia, että no totta kai se menee nyt tolleen. Ja sitten he on silleen, että ei, tämä ei tavallaan tarkoita yhtään mitään, miten te olette nimennyt täällä asioita. Joo, mutta semmoiset kyllä, niin kuin, että kyllä se, niin kuin just se diversiteetti on aika tärkeää siinä. Joo. No, tuleeko sulle mieleen sitten jotain tämmöisiä väärinkäsityksiä niin kuin prototyyppien suhteen, tai onko tullut vastaan jotain just semmoista, että mikä siinä, niin kuin, että ihmiset ei ole ymmärtänyt sitä ideaa ollenkaan? Tai? No tosiaan proof of conceptista jo puhuttiin. Yksi on se, että oletetaan, että lähdetään niin kuin todistamaan jotain. Ja mun mielestä prototyypissä ei lähdetä todistamaan mitään, vaan lähdetään menemään niin kuin oppimaan. Että pitäisi olla niin kuin aika semmoinen niin kuin tyhjä mieli mun mielestä ja valmis niin kuin kohtaamaan mitä tahansa tuloksia sieltä sitten tulee. Että se on yksi semmoinen, että ehkä just prototyyppi liittyy ehkä just siihen uuden kehittämiseen, että ehkä semmoinen väärinkäsitys tai mihin ehkä prototyyppi ei kannata liittää mun mielestä just tämmöiset kehitysprojektit, joissa on tosi selkeät speksit, lähdetään uudistamaan jotain vanhaa järjestelmää. Joo. No mä itse asiassa mä oon vähän eri mieltä tostakin. Ja siis mulla on itse asiassa tällä hetkellä just työn alla semmoinen, missä uudistetaan tosi vanhaa systeemiä. Siis nyt puhutaan niin kuin legacy on 80-luvulta. Ja sitä on siis käytetty siinä organisaatiossa sit sieltä 80-luvulta saakka. Ja se on ollut aika oleellinen osa heidän työtään. Ja kuten arvata siinä saattaa olla aikamoista kipuilua myös, että osa porukasta todellakin haluaa eroa siitä vanhasta, mutta sitten taas toiset on niin kuin kasvanut sen kanssa. Että jos sä oot ollut 25 vuotta töissä tuolla käyttänyt sitä, niin kyllä sä oot aika kiintynyt jossain määrin siihen sun niin kuin työkaluun. Ja me ollaan nyt tehtiin koodiprototyyppi uudesta versiosta. Ja se oli kyllä niin kuin, siinä tuli niin kuin muutama oppi itselle, että vaikka itsekin yritin suunnittelijaparin kanssa siinä niin kuin miettiä tosi eri tavalla kuin mitä aikaisemmin on tehty ja siinä varmasti osittain onnistuttiinkin, mutta kyllä siinä tosi helposti jää siihen edelliseen kiinni. Mutta se, mikä tässäkin oli, kun tässä piti niin radikaalisti uudistaa ja puhuttiin jo niin vanhoista metodeista, että mitä siinä oli tavallaan olemassa, niin kyllä me vähän tarvittiin sitä prototyyppiä siihen, että me testattiin niillä työntekijöillä, että miten se oikeasti sujuu se heidän työnsä kannalta tosi oleellinen niin kuin asia, joka pitää saada tehtyä nopeasti. Niin tämmöisessä kyllä se prototyyppi todellakin niin kuin maksoi itsensä takaisin. Että se, että me saatiin sillä niin kuin kiinni just se, että no okei, että tämä on riittävän nopea työskentelylle ja nopeampaa kuin aiemmin, mutta sitten myös se, että mitkä asiat siellä on semmoisia, että ihmiset ei välttämättä ymmärrä tai ne ei ole riittävän intuitiivisia, vaikka kyse on tietysti ammattilaislaitteesta, siinä saa ollakin tietty niin kuin oppimiskaari, mutta kyllä se niin kuin selkeästi oli aika toimiva tollaiseenkin, että missä uudistetaan siitä vanhasta, kunhan se on vaan jotenkin, että se on riittävän kaukaa ehkä sitten jo se vanha. Joo, ja tuossa nousee esille se, että on niinku eri asia, tai on just niinku sovelluksia, joita tehdään, jos halutaan niinku tehdä tehokkaasti työtä, vaatii ehkä vähän opettelua, mutta sitten tavallaan se työskentely on tosi tehokasta sen sovelluksen kanssa. Versus se, että on niinku käyttäjä kohtaa se ensimmäistä kertaa ja se pitää olla intuitiivinen, sitä käyttää ehkä vain yhden kerran, niin se vaatii niinku ihan erilaisen lähestymistavan. Kyllä. Että onko helppo ikään kuin oivaltaa vai helppo ikään kuin käyttää sitten pidemmällä aikavälillä. Se on just näin, eli onko kyse just kuluttajasovelluksesta vai nimenomaan ammattilaiskäyttöön. Se on, kyllä se kohderyhmä on hyvä pitää mielessä. Joo, että mitataanko se ikään kuin tuottavuutena ja tehokkuutena vai sitten semmoisena niin kuin helppo oppia. Kyllä, niinpä. Mutta tossakin siinä on niin kuin hyvä myös muistaa se, että tossakin me testattiin vaan tiettyä asiaa, että se juuri se, mitä sanoit aiemmin, että prototyyppi toimii hyvin, kun sen tavallaan rajaa riittävän hyvin, että testataan tiettyjä asioita, eikä niin kuin lähdetä tekemään kaikkea kerralla. Joo. Mun tulee ehkä mobiilisovelluksesta mieleen erityisesti esimerkkinä se, että kun me lähdetään tekemään prototyyppiä, niin mä yleensä
pyrin karsimaan sieltä pois kaikenlaiset niin kuin vaikka niin kuin semmoiset, mitä ehkä devaajat pitää itsestäänselvänä, että pitää olla niin kuin käyttäjäprofiilit ja pitää olla niin kuin kirjautumiset ja kaikki tällaiset näin. Ja toki ne on tärkeitä ja kaikki tämmöinen niin kuin turvallisuus on tosi tärkeää, mutta silloin jos kehitetään vasta jotain ominaisuutta siinä, niin siinä prototyyppivaiheessa kaikki tommoset täytyy kyllä skipata, että me ei haluta testata jotain sovellusta käyttäjällä, joka ensimmäiseksi, kun me oltaisiin kiinnostuttu jostain varsinaisesta niin kuin featuresta, niin se törmääkin siihen, että pitää luoda tunnuksia tai kirjautua johonkin tai asentaa jotain, niin vältetään kaikki ne, tehdään niin kuin ne ihan semmoisena niin kuin mock-upina, että ei oikeasti olla yhteydessä mihinkään backendiin, ei oikeasti ole mitään käyttäjätietokantaa, hardcoreattu käyttäjätunnukset, kaikki sinne, jolloin me voidaan vaan keskittyä siihen yhteen. Ja tämä ehkä mun mielestä korostuu just niin kuin mobiilisovelluksessa, koska ihmisillä on niistä aika paljon kokemuksia, ne on niin kuin käyttänyt niitä, niin päästä niin kuin suoraan siihen varsinaiseen ominaisuuteen. Joo. Toi on hyvä ja sitten kyllä niin kuin prototyyppien kanssa työskennellessä täytyy myös niin kuin hyväksyä se keskeneräisyys ja nimenomaan se, että kyllä siinä saa sit aika paljon aina käyttäjille selitä, että no sä et nyt voi vaihtaa tätä sun salasanaa, koska me ei nyt vaan olla koodattu tänne sellaista, että sä voisit vaihtaa sitä salasanaa, että se on myös sellaista niin kuin keskeneräisyyden hyväksymistä, että se on vähän semmoinen niin kuin sä asuisit asunnossa, jossa sä remontoit, että se on vähän niin kuin sen tyyppistä työskentelyä kyllä. Et toisaalta me halutaan siltä käyttäjältä semmoisia niin kuin spontaaneja reaktioita, mutta toisaalta meidän täytyy vähän ohjata myöskin just silleen, että jos se haluaa vaihtaa salasanan, niin se ei ole nyt se, mihin tänään keskitytään, että keskitytään tänään tähän toiseen juttuun. Niinpä. Joo, mutta sitten toi sun niin kuin oma alueesi, eli fintech, ja niin siellä puhutaan myös siitä, että siellä on vaikka aika niin kuin, tai että se on niin kuin hyvin semmoista riskitietoista alaa, niin miten koet sen, miten se sitten sopii prototyyppien kanssa yhteen? No se sopii mun mielestä niin kuin tosi hyvin. Oot ihan oikeasti, mä oon viime vuosina tehnyt paljon fintech-juttujen kanssa hommia ja niissähän niin kuin, täytyy olla, niin kuin turvallisuus on ihan älyttömän tärkeää. Ja silloin ei voi ajatellakaan, että tuodaan mitään keskeeräistä tuotetta käyttöön ja silloin täytyy testata tosi paljon erilaisia juttuja. Kaikki niin kuin aivan varmasti toimii. Ja me ollaan nyt kehitetty yhtä sovellusta. Mainitsin tosiaan tämmöinen niin testisovellus, tämmöinen maksusovellus, mobiilisovellus ja siinä me kokeillaan semmoista, että raha-arvoa voi tallentaa suoraan johonkin mobiililaitteeseen. Yleensä maksusovellukset toimii niin, että ne lähettää viestin jonnekin backendiin ja sitten siellä suoritetaan sitten maksu joko niin kuin korttimaksuna tai tilisiirtomaksuna. Ja nyt me ollaan kiinnostuttu semmoisesta maksusovellusta, että mitä jos kaikki tapahtuu paikallisesti siinä itse mobiililaitteessa. Me tiedetään etukäteen jo, että se on aika korkeariskinen näin niin kuin tietoturvan mielessä. Että ei voida ajatella niin, että me oikeasti tallennettaisiin raha-arvoa siihen laitteeseen. Mutta me voidaan testata tosi paljon mielenkiintoisia yksityiskohtia. Esimerkiksi laitteiden tiedonsiirtoa kahden laitteen välillä, kaikenlaisia virhetilanteita, jos käyttäjä niin kuin sekoittaa sen käyttöliittymän jotenkin tai painaa jotain vääriä nappeja ja halutaan tietää, että millaisia virheitä siellä voi esiintyä. Nämä on semmoisia juttuja, mitä ei voi suunnitella. Nämä on niin kuin vaan pakko kokeilla niin tämmöisen prototyypin kautta. Niin siinä mielessä mun mielestä prototyyppi on niin kuin just oikea väline tämän tyyppisten ongelmien selvittämiseen, missä niin kuin riskit on potentiaalisesti tosi korkeat. Eli prototyyppi on myös niin kuin riskien hallintaa. No se on nimenomaan mun mielestä oikeastaan sitä, joo. No tuosta kun puhuttiin jo aiemmin tuosta, että tulee aina niitä yllätyksiä siinä prototyypin testausvaiheessa ja tavallaan semmoisia myös, että kun on just vaikka jotain niin kuin tai että on useita testikierroksia, niin se on myös hauskaa, että miten se käyttäjänkin mielipide siinä saattaa elää ja siihen tulee ehkä sitten semmoista niin kuin jotain kypsyyttä siihen käyttäjänkin ajatukseen siitä tuotteesta, koska sitten vaikkapa se, että tuossa just kysyttiin käyttäjiltä, että millä laitteella he haluaisivat käyttää tätä palvelua. Ja meillä oli siis siitä hyvä
lähtökohta, että jo meitä ennen oli tehty niin kuin tämmöinen palvelumuotoilukeissi, missä sitten oli todettu, että luultavasti tämmöinen niin kuin, työpöytälähestyminen, eli perinteinen desktop-sovellus olisi se mitä niin kuin pitäisi olla olemassa. Ja sitten ensin, niin kun me tehtiin ekoja tämmöisiä testauskierroksia, niin ihmiset olisivat, että no, mutta miksei se nyt voisi sitten olla niin kuin myös mobiilina, että olisihan se kätevä, kun se olisi sitten tuossa mukana, ja mä voisin tehdä sitä ja tätä sitten vielä tuolla liikenteessä ollessa. Mutta sitten kun oltiin tehty semmoinen niin kuin viimeinen kierros, niin kyllä kaikki oli niin kuin sit sitä mieltä, että kyllä se deskari sitten kuitenkin on se paras, että toi on mun mielestä niin kuin hauskaa, että siinä myös tulee semmoista niin kuin aaltoliikettä, saattaa tulla se prototyyppiprojektin matkan varrella, mutta sitten tavallaan just se, että se lopputulos on kuitenkin sit se, että on validoitu asioita, eli jos ei olisi testattu tätä ja tavallaan käyty vähän haahuilemassa siinä jostainkin eri ajatusten niin kuin ääressä, niin ei me voita sanoa varmasti, että no tämä on nyt näin, että käyttäjät todellakin haluavat käyttää tätä tällä desktopilla. Mulla tuli mieleen toinen hyvin samantyyppinen keissi, tämmöinen verkkokauppa tehtiin yhdelle startupille ja kyllä niin ensimmäisestä päivästä lähtien se oli kaikille se oli selvää, että se on niin kuin mobiilisovellus. Että se on niin kuin mobiilisovellus, missä voi tehdä tietyn tyyppistä niin kuin erikoistunutta verkkokauppaa tai niin kuin e-commercea. Ja kyllä sitten kun lähdettiin niin kuin testaamaan, rakennettiin ensimmäisiä prototyyppejä käyttäjille, niin ihan samaan törmättiin, että ei hitse, että kyllä itse asiassa niin kuin verkko-ostaminen, ihmiset tekee sen mieluummin läppärillä tai niin kuin desktopilla, että kyllä tällainen mobiilisovelluksessa tulee tietynlaiset rajat vastaan ja vaikka se kuinka kehittäisi, että kuinka sulla olisi niin kuin idea, niin käyttäjät ei vaan halua toimia niin. Joo. Ja siinä samalla tavalla sitten pivotoitiin sitten, se oli tuskallinen prosessi niin kuin perustajille, että vaikka oli niin mobiili, tai kova halu kehittää mobiilisovellusta ja haettu siemenrahoitusta niin kuin mobiilisovellukselle, niin ei hitsi, että kyllä itse asiassa, jos sä teet verkkokauppaa, niin kyllä se on niin kuin parempi tehdä desktopina ja mobiilisovellus jäi sitten kokonaan pois sitten pikkuhiljaa. Joo. Ja se oli niin kuin hyvä, että se päätös tuli tehtyä, koska sitten se homma lähti toimimaan paljon paremmin. Joo. Ja se oli vaikea päätös, ja sitä päätöstä syntynyt ilman kunnon ilman sitä niin kuin prototyyppivaihetta. Että jos olisi laittanut liikaa paukkuja heti alkuun siihen mobiilikehittämiseen, niin sitten olisi mennyt niin kuin paljon resursseja hukkaan. Ja se on parempi tehdä se pivotointi sitten niin kuin hyvissä ajoin sen prototyypin perusteella. Kyllä, ja tässä on ehkä just tämä prototyypin etu niin kuin siinä mielessäkin, että vaikka mäkin teen paljon niin kuin UX-tutkimusta ja niin kuin haastatellaan ihmisiä vaikka tosi niin kuin alkuvaiheessa ennen kuin on mitään varsinaisesti tehty päätöksiä, niin silloinhan ihmiset saattaa sanoa, että no joo, totta kai mä käyttäisin sitä ja tätä ja tota. Ja totta kai mä laittaisin tähän rahaa ja tekisin sitä ja tätä tota. Mutta sitten taas se on paljon helpompi siinä vaiheessa, kun sulla on joku konkreettinen esimerkki, niin kuitenkin ne teot saattaa olla vähän erilaisia kuin ne sanat. Eli se on myös se prototyypin etu. Kyllä. Joo. Ja toi on just se syy, miksi mä niin kuin haluan tehdä tosi aikaisessa vaiheessa just tämmöisiä niin kuin ihan koodiprototyyppejä, ihan niin kuin lähteä konkreettisesti tekemään, koska jos tehdään niin kuin liikaa kirjoituspöytäharjoituksena ja kysytään käyttäjiltä, että miten sinä toimisit tai mitä sinä valitsisit, mä en usko heitä. Käyttäjät sanoo yhtä, mutta ne tekee toista. Kyllä. Että kyllä ne täytyy niinku ihan konkreettisesti laittaa tekemään jotain, niin sitten sä näet ihan oikeasti, että miten ne toimii. Joo, toi on ihan totta ja varsinkin nyt nykyään, kun tavallaan suunnittelutyökalut on tehty jo hyvin helpoiksi siinä mielessä, että niillä saa aikaisessa vaiheessa niitä prototyyppejä ja pystyy testaamaan ja niillä on paikkansa, mutta mä oon myös samaa mieltä tosta, että ne koodiprototyypit on nykyään vähän liian harvinaisia ja ne useasti mielletään myös kauhean kalliiksi, vaikka se, että mistä mun mielestä se tavallaan se etu kuitenkin voi tulla on juurikin se, että rajataan se järkevästi. On rajallinen määrä niitä asioita, mitä se laite tekee ja että tavallaan sen ei tarvitse tehdä kaikkea. Että just ne salasanat voi olla niin kuin vaihtamatta, että kunhan niin kuin keskitytään olennaiseen, mutta olen samaa mieltä, se olisi kiva, kun ihmiset niin kuin rohkeammin uskaltaisi tehdä noita testailuita.
Joo, ja koodiprototyypeissä niin kun just se mun neuvo olisi just se, että siinä täytyy osata niin kun tosi kovalla kädellä karsia kaikki ylimääräinen pois. Että tarvitaanko me oikeasti jotain niin kun backendia, tarvitaanko me oikeasti jotain käyttäjää, tarvitaanko me oikeasti tiedonsiirtoa johonkin niin kun laitteiden välillä, vai voisiko sen simuloida jotenkin niin kun paljon yksinkertaisemmin. Tai sitten jopa niin, jos mä ajattelen, että mä tuun niin kun, en ole itse devaaja, mutta tuun enemmän sieltä niin business-puolelta. Mullehan on ihan sama, että jos meillä on joku prototyyppi, että pyöriikö siellä oikeasti jotain niin koodia taustalla, vai onko se oikeasti vain klikattava kuvaruutu. Enkä mä välitä siitä. Että mullehan se on ihan sama. Että mä annan tavallaan sen tiimin sit niin päättää, mikä se on se niin järkevin tapa toteuttaa se prototyyppi. Käyttäjälle se näyttäytyy kuitenkin ihan samalta. Kyllä, joo, just näin. Että sehän se onkin, että no tässä nyt ehkä tämmöisenä taustatietona, mutta tietysti kun nuo suunnittelutyökalut on kehittynyt vuosien varrella ja se prototyypin tekeminen on niin kuin paljon helpompaa, niin se tosiaan mahdollistaa sen, että sä näet hyvin alkuvaiheessa, miten asiat siinä käyttöliittymässä käyttäytyy ja muuta, mutta sitten tavallaan se, että kun tehdään niitä koodiprototyyppejä, niin niissä taas sitten saattaa tulla vastaan se, että jos on siitä hyötyä, että on testaajissa diversiteettiä, niin on siitäkin hyötyä, että siinä työryhmässä on diversiteettiä. Eli mitä useampi ihminen ja aivot siihen tulee niin kuin mukaan, niin sitä enemmän he pongaa siitä asioita, että kyllä ainakin olen saattanut itse tehdä turhan monimutkaisesti ja sitten joku koodaaja tulee ja sanoo, että miksi ihmeessä olet tehnyt näin, kun tämän voisi tehdä näinkin helposti ja yksinkertaisesti, niin mä näen, että siinä on ehkä sitten niin kuin just varmaan semmoisissa niin kuin monimutkaisemmissa prototyypeissä, niin siitä koodiprototyypistä on kyllä ehdottomasti hyötyä. Joo. Kun me lähdettiin tästä aihetta miettimään, niin enhän mä käytä sanaa prototyyppi niin kuin päivittäin. Että nyt jälkeenpäin niin kuin mietittynä, kun mä peilaan näitä asioita, menneitä projekteja, niin joo, nehän on ollut prototyyppejä, mutta ei niitä ole välttämättä silloin kutsunut prototyypeiksi, eikä niitä ole varsinkaan niin kuin myynyt prototyyppeinä. Prototyyppi ei ole kauhean mielenkiintoinen sana. Että se ei ole niin kuin kauhean myyvä sana, että hei, saisinko mä rahoitusta tämmöiselle prototyypille. Et sen takiahan just puhutaan proof of concepteista. Kyllä, ja paljon käytetään myyvämpiä termejä, mutta tosiasiassahan ne on prototyyppejä, mitä on tullut tehtyä. Joo, se on kyllä joo. Kyllä mä niinku itse näen myös tässä, että kun se on tullut niinku suunnittelijoille helpommaksi sen prototyypin tekeminen, niin kyllähän se sitten varmaan on niinku mahdollistanut sen, että ihmiset tekee enemmän sitä testausta ja tavallaan sitten ehkä semmoista niinku kevyempää testausta vaikka pienemmillä määrillä, mikä on sitten siinä vaiheessa, jos on niinku kyse jostain tosi pienen budjetin jutusta, niin sehän on niinku superhyvä, koska lähtökohtaisesti aina, vaikka sä testaisit sen vain yhdellä ihmisellä, niin sekin on niinku kuitenkin yksi ihminen enemmän kuin ei yhtään, että sikäli niinku mä näen tässä kyllä paljon semmoista niinku hyvääkin tässä kehityksessä, että asiat ovat tulleet ikään kuin yksinkertaisemmiksi, mutta sitten toisaalta sitten just se, miksi mä niinku tykkään siitä, että jos on joku monimutkainen ja pitkä projekti, niin sit tavallaan se myös, että sit uskalletaan tehdä jo tietyllä tavalla ehkä niitä pidemmälle meneviä ratkaisuja ja semmoisia, missä sitten saadaan, vaikka ne riskitkin on sitten isompia, mutta sitten ehkä saadaan myös kiinni jo sitten semmoisia niinku isompia ongelmia tai sitten just niitä, että mitkä on ne edut. Joo. Se on silleen vähän paradoksaalista jopa, että työkalut on parantunut ja kehitys on niin kuin kehittynyt tosi paljon, että periaatteessa voisi tosi nopeastikin tehdä asioita, mutta silti mulla on jotenkin sellainen fiilis, että projektit on silti niin kuin venynyt. Että ennen kuin syntyy oikeasti niin kuin valmis tuotantoversio, niin se polku on itse asiassa todella pitkä. Ja pitää ehkä niin kuin ymmärtää just se, vaikka ei käyttäisi sanaa prototyyppi, että se mitä siinä matkan varrella tehdään on niin kuin erilaisia prototyyppejä ennen kuin päästään. Siinä voi mennä monta vuotta, että päästään semmoiseen niin kuin tuotantovalmiiseen tuotteeseen. Ja ehkä itse jos ajattelen silleen, että se mun oma osallistuminen sitten siinä tuotekehityksessä voi liittyä vain johonkin tiettyyn niin kuin välivaiheessa, tiettyyn prototyyppiin. Mä en ole välttämättä itse enää ollenkaan mukana siinä tuotantoversiossa, vaan jos puhutaan vaikka startupista, että sillä voi olla vaikka muutaman vuoden ikään kuin aikajänne, jossa sitten haetaan exittiä tai jotain muuta niin kuin rahoitusta tai
viedään tällaisen yritysjärjestely niin kuin eteenpäin, niin ei ole välttämättä edes tarkoituksenmukaista, että sen muutaman vuoden aikana niin kuin pyritään mihinkään täysin valmiiseen tuotantoversioon. Ja se, mitä siinä käytännössä on silloin tehty, on prototyyppejä. Joo. Mistä sun mielestä sit tietää, että milloin kannattaa niin kuin luopua? Missä vaiheessa tavallaan, niin kuin, että no okei, nyt tämä niin kuin saa loppua, että nämä prototyypit todistaa, että nyt tämä menee roskiin? Joo, luopumista on niin kuin monen tyyppistä, että melkein aina kyse on jonkinnäköistä pivotoinnista, että muutetaan niin kuin oleellisesti sitä konseptia, mutta että kuitenkin jatketaan jotenkin sen asian kehittämistä. Että ne voi olla just vaikka tämän tyyppinen, että mobiilista desktopia tai sitten, että sen niin kuin tuotteessa huomataan, että sillä on alun perin ollut vaikka monta ominaisuutta, monta eri juttua, mitä käyttäjä voi tehdä. Ja sitten just käyttäjätestauksessa huomataan, että niitä kiinnostaakin se yksi juttu paljon enemmän. Joo. Ja ehkä se, mitä alun perin on ajateltu, niin kiinnostaa paljon vähemmän. Kyllä. Niin sitten että se tuote niin kuin jatkuu, sen elinkaari jatkuu, mutta se on aivan erinäköinen kuin mitä alun perin ajateltiin. Kyllä. Että se luopuminen, vaikka me nyt ollaan tässä puhuttu luopumisesta, niin se ei välttämättä ole sit ihan niin totaalista luopumista kuitenkaan, että kyllä jotain jatketaan. Ja se on just sitä oppimista, että siinä opitaan uusia asioita ja ehkä tuotteen nimi vaihtuu, ehkä niin kuin konsepti vähän muuttuu, mutta että elämä kuitenkin jatkuu sen jälkeen. Kyllä. Entä miten ajattelet siitä, kun just oli puhetta siitä, että on hyvä, että on sitä diversiteettiä tavallaan siinä niin kuin testaajissa, mutta mistä esimerkiksi tietää, että nyt on niin kuin testattu tarpeeksi tai että on riittävästi niitä testaajia tai testauskierroksia tai muuta, että onko sulla niin kuin omissa projekteissa tullut jotain vastaan tämmöisiä? No yksi merkki on varmasti se, jos niinku tulokset alkaa toistaa itseään, jos tavallaan törmää uudestaan ja uudestaan niinku samoihin tuloksiin. Ja sen huomaa ehkä just siitä, että jos testaa jotain käyttäjille tai tekee vaikka jonkun fokusryhmän tai jonkun tietynlaisen testin ja sieltä tulee jotain yllättävää. Joo. Ne käyttäjät reagoikin jotenkin, mitä sä et odottanut. Ja sitten siinä voi olla sellainen pieni epäusko, että tehtiinkö tämä nyt oikein, pitäisikö meidän tehdä tämä uudestaan, niin sitten tehdään vaikka pieniä muutoksia, testataan uudestaan ja sitten törmätään uudestaan niin samaan ilmiöön, niin se, että jos rupeaa niin samat jutut toistumaan, niin sitten voi olla sellainen tilanne, että että nyt on niin oikea aika tehdä joku isompi muutos. Niin, eli se vaan tavallaan tulee se saturaatiopiste jossain vaiheessa vastaan ja sen vaan tietää, että nyt tämä riittää. Joo, sitähän voi testata ihan loputtomia. Kyllä. Niinpä. Kyllä se on siinä mielessä niin kuin ihan niin kuin, täytyy vaan niin kuin gut feeling, että milloin jatketaan ja milloin ikään kuin uskalletaan siirtyä sitten eteenpäin. Kyllä, ja tässä itse asiassa saattaa olla tosi vaikeaa just myös se onnistuminen siinä prototyypissä, koska sitten kun sä saat siitä tosi hyvää palautetta ja ihmiset on niinku tosi tyytyväisiä kaikkeen, mitä siinä prototyypissä on, niin sehän saattaa olla niinku hirveän vaikea. On vähän itse, että ootteko te nyt oikeasti tyytyväiset? Nyt kyllä pitää hankkia vielä lisää testaajia, että onko tämä nyt oikeasti näin niinku toimiva konsepti, että se on myös, niinku, onnistuminenkin on hankalaa joskus. Joo, kyllä, näin se on. Isoissa organisaatioissa on usein niinku valmis malli sille, että miten vaikka käynnistetään projekti tai miten resurssoidaan joku hanke. Ja mun kokemuksen mukaan on usein niin kuin, vähän niin kuin ääripäin, että joko ne on silleen, että lähdetään jo tekemään niin kuin valmista tuotetta tai sitten lähdetään vaan niin kuin konseptoimaan ja ideoimaan. Joo. Ja jotenkin mä kaipaisin semmoista niin kuin ikään kuin projektinhallintamallia tai semmoista mallia sille niin kuin välimuodolle tai tämmöiselle pelkälle prototyypille, jossa kehitetään vähän, siinä tehdään vähän, koodataan, vähän devataan, mutta ymmärretään, että se ei ole vielä mitään valmista, ei kehitetä vielä mitään valmista tuotetta. Ja plus, että se liittyy tosi paljon sitten niin kuin suunnittelua, testausta, niin kuin ehkä enemmän kuin, suhteessa enemmän kuin mitä niin kuin valmiin tuotteen kehityksessä tapahtuu. Ja mun kokemuksen mukaan niin kuin tämmöistä mallia ei ole ja ehkä niin kuin päätöksentekijät ei välttämättä ymmärrä tämmöisen kokonaisuuden merkitystä. Eli pitäisi olla ikään kuin projektimalli erikseen ja prototyyppimalli erikseen ja sitten ikään kuin tuotemalli mun mielestä niin kuin erikseen. Joo. Et se on ainakin mun kokemus on se, että se business case rakentaminen ilman, että siihen liittyy vaikka just jotain niin kuin kaupallista lopputulosta,
niin voi olla vähän vaikeaa. Joo. Joo, ja tuossa on, nyt ehkä tunnistan paremmin ton, mistä puhut, koska tunnistan myös ehkä sen semmoisen ihmistyypin, jolla on vaikkapa hyvin semmoinen akateeminen lähestyminen jotenkin asioihin, ja tavallaan halutaan just panostaa siihen tutkimukseen ja konseptoitiin tosi paljon. Joo. Ja tavallaan puuttuu vähän se semmoinen niin kuin kädet savessa meininki, mikä sitten kuitenkin liittyy prototyyppiin aika paljon. Että siinä pitää uskaltaa tehdä niitä ratkaisuja ilman, että kaikki asiat on niin kuin jo validoitu etukäteen, vaan että ne sitten tavallaan validoidaan sillä prototyypillä tietyllä tavalla. Mutta uskaltaisin väittää, että sillä prototyypillä ne on sitten niin kuin jo kuitenkin pidemmälle vietyjä ja niin kuin vakuuttavampia sitten kuitenkin ne ratkaisut kuin Joo, se. kyllä. Joo, että kyllä mäkin, niin kuin, mun mielestä on kiva piirrellä konseptikaavioita ja kaikkia niin kuin laatikoita ja nuolia menee eri suuntiin, mutta jossain kohtaa siinä tulee vaan niin kuin raja vastaan, että ei me oikeasti tiedetä, että toimiiko se. Niin kuin, että ajatuksena hyvä, mutta jossain kohtaa on niin kuin pakko siirtyä enemmän konkretiaan. Joo. Tässä varmaan voi olla myös semmoisia niin kuin maakohtaisia ja kulttuurieroja, että sit varmaan niin kuin on kulttuureja, joissa tavallaan uskalletaan mennä nopeammin asioihin ja sitten taas niin kuin ehkä jossain meidän länsinaapurissa voi olla, että halutaan diskuteerata pidempään vielä ennen kuin vaikka Suomessakin ennen kuin lähdetään tekemään. Että nämä olisi myös mielenkiintoisia tietää, että mitenköhän eri maissa näitä prototyyppejä kokeillaan, tehdään, mutta siitä mulle ei ole kyllä mitään haisua. Joo. No, miten sä näet sitten ton prototyyppien tulevaisuuden? Tuleeko ne niin kuin niiden käyttö lisääntymään tai uskoisitko, että ne on jotenkin semmoinen tulevaisuuden juttu? Mun mielestä se olisi tosi hyödyllistä, jos niihin tukeuduttaisiin enemmän, niin tehtäisiin enemmän just sillä ajatuksella, että se on mahdollisuus välttää isompia virheitä. Se on niin kuin yksi semmoinen. Ja loppujen lopuksi, vaikka ne ehkä tuntuu semmoiselta turhalta kuluerältä ehkä joskus, niin se on kuitenkin suhteessa aika pieni kuluerä siihen nähden, että lähdettäisiin, niin kuin laitetaan isot pyörät pyörimään ja sitten törmätään seinään. Että se on paljon isompi kustannus sillä tavalla löytää ne virheet kuin prototyypin kanssa. Ja prototyypeissä mun mielestä niin kuin täytyy uskaltaa rajata se niin kuin tosi tiukasti, niin silloin myöskin niin kuin ne riskit sen prototyypin osalta pysyy hallinnassa. Nämä on mun mielestä sellaisia niin kuin taitoja, mitä niin kuin toivoisi, että jatkossa käytetään enemmän ja siinä mielessä niin kuin, kyllä mä näen prototyypeille hyvin valoisa tulevaisuuden. Eli jos tuntuisikin henkisesti vaikealta laittaa prototyyppiroskiin, mutta on se vähemmän kuin pistää koko startuppiroskiin. Juuri näin. Joo, kyllä. Kiitos Aleksi, kun tulit meille vieraaksi. Joo, kiitos. Tämä oli ihan mukavaa.